ensimmäiseen aloitukseen. Jarkko Ivonen, Granlund selänne laidolla, Ivonen Patanen puolustuksessa. Ivonen voittaa aloituksen, pelaa alaspäin Timoselle. Ivonen avaa Timoselle, toiselle puolelle Pataselle. Mielenkiintoista nähdä, millä systeemillä myös Kanada tähän tulee. Hyvin tulee Vatanen hyökkäysalueen sisään, niin siinä on Ivosen paikka valittavasti. Vain Rahkina menee vasemmalta ohi, selänne. Sen jälkeen viivaa, siellä on Vatanen. Vatasen laukaisi ohjausta hakemassa, on myös Granlund. Ja Suomi tulee ensimmäisen vaihdon kyllä, hirmu pyrkki vaiva. Selänne, ikä ei paina. Tälle kaikkien aikoina olympiakkinen parhaalle pistemiehelle. Vähän menee tuo poikintasyyttö viivon väärälle puolelle keskialueelle. Ja Suomi vaihtoa ottaa sieltä hiljalleen kakkosen sisään. Jokinen, Ruusu, Korpikoski. Erinomainen Suomen avausvaihto. No todellakin siinä. Ja Kanada seisoo tuossa keskialueella, ottaa keskustan kiinni ja Sami Vataselta upeasti lähtee ja rohkeasti jalalla tuo yli sinisen ja kiekko on keskeliikin. Keskialueen kiekko liiketuomari Nyrkkinestä takaisin keskelle. Persian Olkala alattaen Pit Rangelolle tämän avaus Sidney Crosbylle. Tämän joukkueen kapteenille ja kiekko päätään siinä kohdassa näistä Crosbya aivan oikein tuomaroitu. Jyrää siellä Sidney Crosbyn kulmauksessa Nyrin. Tämän jälkeen Salo eteenpäin oli Jokiselle, Korpikoskiin polkee täyteen vastuun toisella puolelta ja Price on pakotettu ottamaan. Aloitus Kanada päätyy 1-10 menetetty tätä ottanut avaus erää. Hyvä energinen alku Suomella. No ehdottomasti ja Tuomo Ruutu, jos joku tarvitsee aina taklauksen peli alkuun ja saa sen heti ja Crosby laittaa heti nurisiin. Tästä kaverista on mehut saatava kyllä ulos heti alkuvaiheessa. Lähtinen Kekonen, jäähän nopeasti tuomarisen tekee. Suomella on näin kolmannen jäällä pontiolla keskellä Jussi Jokinen, Tuomatti Aaltonen laita hyökkääjä. Kanadan puolustuksesta Gauri eteenpäin, hyökkää kiinisen yli. Nyt levittää kyllä vaarallisen näköisempi toiselle puolelle. Vastori eteensä. Näissä pitää olla tarkkana myös näissä riipan torjuntapaikoissa. Kun kiekko tulee siihen eteen pelattavaksi, pakkiin pitää siivota siitä edustoltaan niin väkevästi. Patrolehtien rinnat tulevat kyllä sitten turvamaan näitä irtokiekkoja sisään. Aaltonen taklaa, Ketsla pakkaa kiekon, viivalla Gauri. Harhautukset purevat maalille, ajakori peli. Erittäin vahva paikka nyt Kanadalla, kiekko viivaan. Takaisin ränniin, Duchesne maalin takana. Hietanen ajaa hänen kimppuunsa ja kiekko perään Aaltonen ja Suomella olisi tässä mahdollisuus jopa käynnistää tietysti hyökkäys, mutta pitkä vaihto alla ei muuta kuin punaisen jälkeen kiekko Kanadan päätyy. Miksu peli Juha-Matti Aaltoselta siitä. Täytyy muistaa, että Kanada piti kiekkoa, mutta yhtään laukausta ei tullut. Ei ole tässäkään maalia kohti, koska Sotja Väärisi laukaa tuottanut suomalaiset pelaajaan. Shea Weber kulmauksessa ja Komaro taklaa tätä. Nash ottaa kiekon. Komaro saa maailmansa väliin. Viima pitää kuitenkin sanalla puolustaja Weberin nosto. Ja kiekko otti Väänäselle. Tämä laittaa ränniin Komaro. Ja jäi säälitti siinä Lehterä saanut haltuunsa tuolta keskiarvoilta uudelleen. Mennään Kuhnits alaspäin. Weber puoli vaihtaa hiljalleen. Sisään tulee suomalaisketju. Immonen menee taklaamaan, taklaa voimalla siellä kanadalaiset pelaajaa. Maalin edestä Vatanen liikkeelle. Rintama hyökkäys ei huomasta mukaan hyökkäyksessä. Immonen selän ajaa kohti maalia. Immonen ajaa hyvin! Ja loistava selänkeen ohjaus. Ohi vain paukkuu. Erinomaisesti Immonen ainakin näiden kahden ensimmäisen vuosin. Ja vaihdon perusteella on päässyt sisään tähän Suomen ykkösketjuun. On se kova paikka Immosellekin. Odotukset ovat koko Suomen kansalla hirvittävän kovat ykkösketjuun. Vaihdolla siis Granlund selänne. Kulturaalisen apuna on siellä tämän kaltainen. Valtaus tulee, Manuel hankkuu, taas ei ole toimintatöihin. Siellä suomalaiset saavat mailan eteen, ensimmäinen tulee. Tiekan ottaa Vatanen, Vatasella erittäin, mutta hiukan luistelua tuottanut ensimmäistä kertaa. Molemmat Suomen paikat on lähtenyt Vatasen loistavasta luistelusta ja hän on tuonut sen uskaltanut työttää oikeassa kohdassa eteenpäin kiekkoja. Siitä tilanteet on laatu. Hyvä ennakkoluulotonta peliä nähty Vataselta. 3,5 minuuttia menty. Suomi, Kanada, Olympia jääkiekon huippu. Turnauksen viimeinen alkusarjan ottelu Tukamissa 0-0. Kiekkomaalin takana. Crosby pelaa hyvin tilanteesta, jolla se oli Jokinen. Korpikoski, Gaudia vastaan. Gaudi voittaa kaksi kappaletta. Persen on maalin taakse, jossa Crosby saa määntää häntä vastaan. Määttää kuluttaja pari tulee auttamaan ja antamaan tukea. Maalin taakse Salolle. Salo saa kimpuunsa. Crosby tietää haistaa tämän. Sen takia nopeasti on kiekko pelattavaa tuohon ruudulle. Salon avaus eteenpäin Korpikoskelle. Suomella vaihto kesken. Korpikoski tulee vahvasti vasemmalta sisään. Duchesne taklaa häntä. Weber niin ikään oli siinä ottamassa Lauri Korpikoskin kiinni. Takakarvaa yrittää Korpikoski kantaa, että Kanada pääsee pois omalta alueeltaan. Nyt pitää laukaisutta kiinni. Peli ampuu. Rahkori on eteensä. Suomalaiset puolustus ja sentteri on onnistunut siivoamaan vielä ensimmäisten reittien aikana hyvin, kun maalin edustan uusi meta tulee. Kiekko on pelattavissa. Sinne irtoaa Lepistö kulmaukseen. Lepistö jatkaa Hietaselle maalin taakse.
avaus eteenpäin Aaltoselle, Aaltonen Lepistölle, Kanada vaihtaa. Suomella olisi nyt Kontiola siellä pakkien välissä ollut vapaana, mutta tarpeeksi nopeasti ei. Lepistön avaus häntä tavoita. Price, Weber, hyvä Aaltosen. Pyhältä kiinni ottoo. Tehdään Kanadan avauspelaaminen vaan juuri tällä tavalla vaikeaksi. Nyt on Sharp päässyt myös kehiin, joka on 13 hyökkäjä siellä Kanadan. Pientä vaihtelu siellä. Keskialueelta Kukkonen Väänänen pari. Avaus Lehterälle vasemmalta. Lehterä tulee hyökkäysalueen. Weber takoa kyllä ilmat siinä. Lähestulkoon Lehterästä ja sen jälkeen antaa toisen kovan niitin kohti Biströmiä. Väänänen kiekko ränniin. Mutta silti Suomen intensiteetti tässä on ollut hyvä ensi minuuttien aikana. Kyllä tämä tekee hyvää Suomelle, että päästään heti tämmöiseen kovaan peliin ja seuraavia peliä ajatellen myös. Suomi on vaihtamassa ykkösen sisään. Immonen päässyt peliin erinomaisesti. Edellisessä vaihdossa antoi hyvän syötön selänteelle ja selänteen ohjaus meni kuitenkin ohi maalin. Kanada tulee. Rasku säättää kiekon ränniin maalin taakse. Vatanen. Kaksi loistavaa hyvää nousua häneltä nähty. Avaus eteenpäin. Biströmillä on pitkä vaihto. Nyt kannattaa mennä siitä vaihtoon, että saadaan selänne sisään. Kanada pyrkii pelottaa Tavesin kenttää. Tavesin on erittäin hyvä kahden suunnan pelaaja. Pyrkii pelottaa Tavesin kenttää. Suomen ykköskenttää vastaan. Brown on vasemmalta, laukaus kohti Carey Pricea. Todella vähän laukauksia kohti maalia on ensimmäisen 6 minuutin aikana nähty. Mitä ilotulitetta tässä tuskin kukaan odottanutkaan. Carter, hän lähtee selänneen. Mukana hyökkäyksessä on nyt puolustaja Määttä. Selänne jättää Määtälle. Määttä kääntää jälleen kohti maalia. Siellä puolustamassa on kanadalaisista Mark Edward Blasic, joka pelaa selänteen mailan siitä ohjauksesta irti. Jaudi, hänen avaus keskialueelle. Olli Jokinen pelaa taaksepäin, varmistaa siinä Määttä. Salo, 0-0, 6-6 minuutti mennä. Olli Jokinen ohjaus päätyy. Tuomo tulee, perään takua Blasicia. Ja hyvää syntymäpäivää myös Tuomo Ruutu, nimittäin tänään miehelle tulee ikää 31 vuotta täyteen. Sitä on hyvä juhlistaa sitten hyvällä ottelulla. Crosby haastaa Lepistön. Crosby toiseen aaltoon sieltä. Pakin kova Weber, jolla on yksi NHL kolmemmista laukauksista. Kyllä. Ampuu Olli Jokinen. Avaus keskelle. Tässäkin. Ja Crosby taklaa Hietasen jään pintaan. Crosby on tossa erinomainen. Hän haastaa tuonne aivan pitkälle päätyviivalle asti ja sitten ottaa toisen alan mukaan, eli pakit. Ja sieltä Weberiltä tuli tosi loistava laukaus. Siinä on tarpeeksi kuitenkin edessä äijää kiinni. Kesla ei osaa kunnolla tuomaan kiekkoon. Toi Ferri tämän jälkeen saa hallintaan kierron hetkeksi aikaa. Rännin kautta takaisin Shea Weberille. Kesla tuomauksessa. Pikku Shea ottaa siellä. Saa kiekon lapaansa viivallaan Weber. Shea antaa Weberille. Weberin laukaus. Ja maskia tekemässä Tori Ferri. Aika hyvin pyörii kyllä Suomen kannalta. Vaarallisen hyvin tällä hetkellä Kanadan ketjun peli. Pyörii hyvin, mutta pitää muistaa, että Suomen hyökkäjät on hyvin blokkaamassa edessä. Vedot tulee joka kerta ohi. Mailat pitää vielä pystyä pitää koko ajan kiinni. Sen jälkeen ei ole hätää. Totta kai pitkä pyörityksen jälkeen on sitten jäähdyttävä. Se on Tavares hieman perään. Suomalaisista siellä on Lehterä. Biström on myös jäällä. Leo Komarov eli Suomen nelonen on pelaamassa. Nyt ei näe tukka missä kiekko on. Saa maalin yllä. Ai, se jää. Se jää maalin katolle. Ja sieltä kanadalaiset jää jo myös kiekon irti tuosta verkosta. Mutta Raske ei näe missä kiekko on ja se on maalin katolla ja voi. Vähän epäonninen, kyllä todella erikoinen maali. Kyllä, nähdään tässä. Kyllä, tuomarit menee katsomaan onko korkealla mailalla pelattu, koska kiekko on maalin katolla ja hän ottaa siitä. Tässä nähdään, Rick Nash lyö sen siitä tuohon verkkoon ja Patrick Sharp huitasee siitä ilmasta. Tuli tukka Raskin. Tässä nähdään kiekko maalin katolla. Tosi erikoinen maali. Kyllä, mielenkiintoista nähdä, miten tässä onko korkea maila tämä Nashin lyönti. No mun mielestä se on korkea maila. Aivan päivän selvästi. Nyt sitä sitten neuvonpitoa käydään. Ottanut tuomarit Antonin Jerabek sekä Kevin Pollard. Mutta oli todella erikoinen maali ja epäonninen Suomen kannalta, jos tuollainen lerpake vie Kanadan tässä ottelussa 1-0 johtoon. Hän toivoo, että siellä on tsekkituomari eikä kanadatuomari tuolla nyt tuolla aikuissa tuota vaalia hyväksymässä tai hylkäämässä. Aika pitkää neuvonpitoa käydään, joten ihan täysin päivänselvää ei ole tämä tulkinta Nashin huitamisesta. No onhan se korkea maila, jos siinä kaverin pää on samalla kohdalla. Niin, mutta lyökö se kiekkoon vai pelkkää verkkoon? Jos on pelkkää verkkoon, niin... Osu kiekko, no, korkea maila se on. Ei mitään maalia tästä kyllä pieletä.
Todella sääli Suomen kannalta. Hyvä energia. Toki Kanelalla pari vahvaa vaihtoa alla ennen tätä tulkinnanvaraista juttua, mutta silti ihan hyvä aloitus Suomelta. Erittäin hyvä aloitus. Kaksi hyvää paikkaa siellä. Pitää muistaa, että tosiaan Kanela vasta kaksi laukausta maaliin kohti, että Suomi hyökkääjät on blokannut hyvin, ollut edessä siellä. Ja vaikka Kanada on aavistuksen pyörittänyt tuolla alueella, niin pahoja paikkoja ei ole tullut. Edelleen siellä on ottanut toinen tuomareista apuelimessa ja tänään on tsekkituomari Antonin Jezabek, joka sieltä saa nyt sitten videolta ohjeistusta. Ja tietenkin sen päätöksen, onko tämä maali tehty korkealla mailalla vai ei. Teemu Selänne, 39 pistettä turnauksessa, olympiaturnauksessa kaikkien aikojen paras pistemies. Ja Rick Nash on tietysti tuttu mies Kanadan maajoukkueesta arvokisoista viime vuosilta. Voitti maailmanmestaruuden Kanadan paidassa 2007 ja nyt sitten jännitetään, mikä on tuomio. Ei maalia! Minähän sanoin! Kyllä, kyllä! Selkeä korkea paino. Kyllä! Tässä nähdään, eli hän osuu kiekkoon siinä ja... Loistava tulkinta! Onko aloitus vielä toiseen päin? Ei sen. Keskialueelta. Voi sanoa, että tämmöis ottelun tuomari kaksikko ja koko ajan herra tuomari Konklaavi täällä on aloittanut. Ottelu loistavasti 0-0. Toivottavasti Suomen intensiteetti pelissä ja energisyys jatkuu myös tämän äsken nähdyn epäselvän tarkastelun jälkeen. Kanada kiekkoon. Se kierrättää sen puolustusalueella. Jay Von Wistermann on tämä sen tyylisistä tuttu pakkipari jäällä. Selänne ottaa kiekkoon. Immonen keskellä odottaa. Aavistuksen liian pitkäksi. Pitkä ei tule. Granlund menee ensimmäisenä perään. Peter Angelo, Jay Von Wistermann edustavaksi seurajoukkuessa. Sandus Blues ja tuntevat varmasti toistensa vetkut. Tulee vähän Vataselle kiireen, valkaus kohti Raskia. Ja tärkeää, että Rask saa edes jonkinlaisia koppeja, kun on torjuttuja. Erittäin hyvä siellä. Haettiin taas tämmöistä niin sanottu rebound syöttöä, että ammutaan veskarin polvareille ja kiipoisi siihen edustalle, mutta Rask ottaa loistavasti kiinni. Oho, 8 minuuttia pelattu. Valkauksen tiukassa. Kanadalla 3 vetoa kohti maalia, Suomella 2. 0-0. Ja siinä Patrice Bergeron, joka siirrettiin Sidney Crosbyn rinnalla ykkösketjuun. Toisella puolella Jamie Benn. Ja mielenkiintoista Kanadan joukkueesta on se, että tuo tavallisen ketjun vaihdolla Ben Barson on ollut toistaiseksi paras, mutta se hajoitettiin niin, että Crosby otettiin siihen keskelle. No kyllähän tässä halutaan siivittää Crosby lentoon. Halutaan, että ykköskenttä on parempi. Crosbyn kenttä ei ole toiminut sillä tavalla ja siinä aina joku joutuu kärsimään. Ja tavallisen energia on ollut suuri näissä peleissä ja ei näytä häntä haittavan tänäänkään. Hän lyö vaatelaiden painon päälle, niin tämä vauhti on päässyt. Tässä näitä Shane Weberin todella kovia niittejä heti ottelun avauserään. Ja pitää suomalaisten nyt pitää pää pystyssä, taistella leijonan lailla jokaisessa tilanteessa. Muistutetaan vielä, että lohkovoitolla sitten ne panokset ovat niin kovat, että Suomi kohtaa ottelun voittajan Slovenia Itävalta kamppailusta. Bonuspalkinto, jota on syytä tavoitella. James vastaan oli Jokinen Suomen puolustusalueelta aloitessa. Hän on tauot pidetty. Seksi laidalla Marlowe Dwyer, ruutu korkeuskin Suomen hyökkäys, kolmikossa laita hyökkäjä. Sami Salo ottaa kiekon, avaus on kuitenkin vähän voimaton, siihen saa James mailansa väliin. Näitä Suomen hyökkäyksistä paras tehdä katkia alkuunsa, Kanada kääntää nopeasti oikealta sisään. Marlowe on erittäin hyvä maalitekijä, San Joseen mies. Hyvä pelaamaan, ajoittaa kahteen suuntaan, antaa puolustajat Kyjäville. Maalin eteen nyt tässä varmasti jatkaa. Viivallaan Carter, joka ottaa tämän paikan. Ja erinomainen Tuukka Raskin torjunta. Kyllä. Hyvin näkee Rask tämän työn.